Tuplasseuran järjestämässä tilaisuudessa. Paikka rupeaa sulkeutumaan pikkuhiljaa. Täällä on monenlaista. Morjesta. Mulla on se, että mä en kosketa kenen kanssa selfieitä ja mulla ei Facebook-sivustoa. On tämä täällä. Alusta saakka tietysti se on se ja just Tästä muistoksi, että täällä oli joskus 20 vuotta sitten vienankarjalaisten päivät. Silloin on viimeksi käynyt täällä tilassa. Semmoinenkin on. Se on vähän muistoa sitten. Se on moro. Illalla katsellaan kuntavaalien tuloksia. Voittaako Valkoinen Suomi vai mätä Demari Kepuli Kokkari Suomi, eli musta tulevaisuus. Toivottavasti tulette järkiinne, vai voittaako tosiaan tämä, mikä Tukholmassa, Brysselissä ja muualla. Halleluja, inshallah. Se on moro.